Eli kivin pitäisi olla kiltti. Ja Marsas on se purjehti noista, se on laumaan pomo. Sen yli ei kävellä. Se on potkinut ihmisiä ja se kävelee itse yli, jos se haluaa. Ja kiitos Marsalsille, mulla on tällä hetkellä päässä 2 titaanilevyä. Eli mä oon aika arvokas Marsalsin takia. Eli viime kerralla meidän onnistui se temppu, että Marsals pysyi paikalla ja hippi pujotteli melkein. Eli me jatketaan siitä, mihin me viimeksi jäätiin. Saanko Marsalsin pysymään paikalla ja hipin kanssa tekee jotain. Ja kun on ollutkin elteinen, meillä on vähän tommonen lomatunnelma, että on otettu uimapaikat mukaan. Meillä on jopa uima-allas ja 2 ämpäriä vettä. Et yritetään vesiestettä tänä vuonna. Ja tietenkin mulla on uimahousut, niin kuin te näette. Jos hevoset ei mene, mä lupaan, mä menen itse uiman sinne uima-altaaseen. Eli Marsas. Tule. Jos mä selvin tämän näytöksen ilman ambulanssia, se on menestys, vaikka Marsas ei tekisi mitään. No pujottelu on ihan turha sille. Vai ei olekaan? Melkein. Oho. Se on kouluhevonen, että se pitäisi kääntää, mutta ei. Takakorkea Marsals. Se on muuten aika harvinaista. Ja siitä niin pitäisi olla vihreä. Ja siitä oikeastaan nähdään tunnin lopuksi, onko mä pilannut Marsalsin tyyli seisoa normaalisti taukopaikalla. Katsotaan vielä kerran. Wow. Wow. Eli perinteinen ravivoltti, kouluhevonen, mitä? Siitä se toinen este. Hyvä, tule. Just. Eli me yritetään vielä kerran, ehkä me jotain osataan. Eli agilitysäännöt muuttui just. Saadaan tuli ensimmäinen taukopaikka, kuljettajana. Eli hevosen täytyy pysyä 5 sekuntia vaikka palkinnon avulla taukopaikalla. Sitten tulee vesieste ja tunneli. Kukaan ei kuuntele, mutta mä nyt kumminkin teen sen enää. Eli seuraava vesieste ja sitten tunneli, se mihin mä jään ensin. Ja mennään. No niin, vesieste ja sitten on korvat näkyy. Tämä voittaja Marsals varmaan. Teitä perässä tuomio löysi. Yllättävä salamu.
Eli saadaanko me puhua tuota rengasesta vai ei? Silloin laitoin ne liikkumaan. Ei tänä vuonna enää. Eli ne on tottunut siihen. Hyvä. Eli kiitoksia teille, hevosille ja avustajille, Johannalle ja Angille. Soita vaikka, että maaottelu loppu tasapeli Viro voitti.